tervetuloa tutustumaan tähän Hasvingin Kaiman 55 GPS keulakoneeseen. Ja nyt tämä on se uutuusmalli, jota on kauan odotettu. Eli tässä on kaukosäätimessä myöskin se taivasankkuri-toiminto. Eli sä et enää tarvitse puhelinta silloin, kun sä laitat taivasankkurin päälle. Tämä malli on 55-paunainen kone, 600 wattia on teho. Soveltuu tommosiin pieniin ja keskikokoisiin uisteluveneisiin tällä teholla. Että sitten jos mennään isompiin, niin muuttuu 24-volttisiksi ja sitten 24-volttisuudesta antaa pikkusesta enemmän vaivaa. Toimitukseen kuuluu myöskin nyt tämmönen trukkiliitin, virtakytkin. Eli tämä nyt toimii myöskin niin kuin hätäpysäytyksenä, mutta myöskin silloin, kun jossakin tapauksessa pitäisi jonkinlainen kansiliitin laittaa siihen veneeseen, niin tällä pystyy myös sen saman asian hoitamaan. Ja moottorihan nousee täältä pohjalta aika helposti ylös siellä venekäytössä. Nostetaan se tähän kehtoon ja naksahtaa paikallensa. Moottori on siinä. Tässä on hyvin tasapainoisella kohdalla kantokahva. Ja nyt tää on tässä telineessä niin sanotussa pikakiinnityslevyssä. Eli mä vedän täältä tämmöisen sokan pois ja voin nostaa nyt tämän moottorin tästä sitten veneestä irti ja laittaa sen sitten auton perään ja viedä kotiolla vaikka varkaalta piiloon. Ja nyt pannaan takaisin toi sokka ja moottori pysyy tukevasti paikallansa. Tää pikakiinnityslevy, se tulee tämmöisessä paketissa. Tää on lisäosa, mutta lähes kaikissa asennuksissa käytetään tätä pikakiinnityslevyä. On se niin mukava, kun sen koneen saa siitä helposti irti. Tässä tää lyhyesti. Tervetuloa ostoksille. Meiltä näitä sitten saa. Tilaa kanava, seuraa somessa sähköperämoottori.fi. Moi!